Moi, mä oon JP. Mä tein videon siitä, kun mä vaihdan mun työkoneen toiseen koteloon. Tää video on kahdessa osassa. Tässä ensimmäisessä osassa mä näytän, kun mä vaihdan komponentit tosta vanhasta kotelosta. Sitten toisessa osassa kasan ne komponentit sitten uuteen koteloon. Kakkososaan siellä pääset tästä. Mä tein myös pienen raivostelun siitä kotelosta, johon se pääsi tosta. Lähti tavallaan liikkeelle siitä, että nykyinen työkone pitää ihan kauheita meteliä silloin, kun tehdään noita videoita. Otetaan kaikki vanhat osat pihalle ja laitetaan ne sitten uuteen kotiin. Sitten kun kote on kylki auki, jospa se tästä näkyisi. Joo. Eli me aloitetaan tää homma sille. Otetaan kaikki nämä lisäkortit pois. Eli tässä tapauksessa näytön ohjain ja sitten tämä meidän jäillinen verkkokortti. Backplate jäti. Eli tässä on tämmönen suoja, mikä tavallaan estää näiden lisäkorttien käytöksen. Ruuvit täältä auki. Toivottavasti tän näkyy joskus teille. Näissä PCIe-näytön ohjaimissa useimmiten on tämmönen salva täällä takaosassa. Tätä ottaa noista pois. Tätä osalta kannattaa sitten aina toki, mitä ottaa pois täältä koneesta, niin puhdistaa sitten samalla. Seuraavaksi olisi sitten vuorossa johtojen jäähdytys. Ja aloitetaan se sitten tuolla emolevyn vietäjohdoilla. Eli täällä näkyy täällä emolevyn yläkulmassa emolevyn lisävietäjohto. Näin. Pois. Sitten voitaisiin ottaa noin kovalevyjen johdot pois. Tässä on 100 johdot pois. Ja tänne on laitettu silleen, että näitä ei saa kyllä ilman, että otetaan tuota emolevyä vähän jälti, niin ne pitää toistaiseksi sitten vielä jättää. Sen jälkeen me voitaisiin ottaa noin etupaneelin johdot poikkeen, eli vietänapin johto, headset-napin johto, vietä- ja HDD-ledien johdot. Näin. Nää lähtee yleensä aika helposti nykäisemällä, mutta se sitten taas aavistuksen hankalampi prosessi laittaa ne takas paikalleen. Hyvä, kun näissä joissain emolevyissä on tämmönen asennuspalikka tavallaan näille. Sitten jos ei ole tämmöstä, niin joutuu suojelman emolevyyn laittamaan kaikki johdot yksitellen. Se voi olla välillä vähän hankalaa. Joo. Kun meillä on suojelman osa emolevyn johdoista jäti. Kun meillä on täällä kuitenkin suhteellisen hyvin tilaa, niin voitaisiin kova levy tieti. Samoin otetaan tämä DVD-alue.
lisälaitteet vaihdettu pois. Tämän jälkeen me voitais sitten ottaa toi itse emolevy ja nyt tuosta kotelosta. Poistetaan vielä nää USB-liitännön johdot. Kaikki noin emolevyä paikallaan pitävät uuvit. Ja nyt oikeastaan seuraava homma olisi sitten katsotaan, että täällä ei ole mitään tavallaan eessä. Ja niin sitten me vaan nostetaan toi emolevy. Backplate. Emolevy jäti kotelosta. Seuraavaksi pitäisi sitten ottaa tämä vietolähde. Joo, senpä on sitten pikkuhiljaa saatu nämä vanhat osat pois.